Aurinkoista huhtikuista aamua kaikille. Moni varmaan on saattanut ihmetellä, että miten mä näitä lumikelloja jatkuvasti vaan näytän ja aina niin kuin kehun ja miten mulla on näitä nyt sattunut olemaan erilaisia ja muuta. Niin ajattelin ottaa tämmöisen videon, missä kerron vähän mistä mun lumikelloinnostus on alkanut ja sitten myöskin miten mä oon oppinut erottamaan eri lajit toisistaan. Ja sen tapaista juttua. Tänä vuonna on taas tämmöinen vähän myöhäinen kevät täällä Etelä-Suomessakin. Mutta se yksi asia, mikä lumikelloissa on niin kuin mä aina innostanut, on se, että ne alkaa kukkia ihan ensimmäisenä. Niitä tulee jo ihan lumesta. Lumesta nousee edellyttäen, ettei ole kauhean syvää routaa. Siitä sitten on kanssa kyllä pikkusen kiinni. Mutta just se, että niinku, niitä voi nähdä silloin jo hyvänä keväänä maaliskuussa, jopa helmikuussa saattaa olla kukkivia lumikelloja. Kun niinku aikaisemmin, joskus 20 vuotta sitten, niin mulla ensimmäiset kukkaset, mitä saatoin katella, niin oli toukokuussa. Kaikkein ensimmäiseksi mulla oli tavallista puistolumikelloa, eli kallantusnivalista, joskus 90-luvun loppupuolella. Jostain, mä en vieläkään tiedä oikein, että mistä se on ilmestynyt tänne, mutta sitä kasvoi, niin kuin, sitä rupesi kukkimaan niin kuin, semmoista paikkaa, missä mulla oli ihan ensimmäisiä kasveja, mitä olin niin kuin, istuttanut sen jälkeen, kun oltiin muutettu tähän, missä nyt asutaan. Et ehkä se on tullut salamatkustajana tai sitten mä oon ostanut kuivan pussin sipulaita, mutta en tiedä, mutta sitten se rupesi siitä niin kuin, leviämään ja siitä mä sitten tajusinkin, että hei, tää voi kukkia näin aikaisin. Tässä omenapuun juurella on niin kuin nämä kaikkein ihan ensimmäinen, vaikka missä, mistä nämä lähti lisääntymään ja mistä mä oon sitten siirtänyt niitä eri puolille. Tähän on istuttanut pari pientä mätästä, muutaman sipulin mätästä vajaa 10 vuotta sitten. Nyt siinä on kaksi isoa mätästä. Ja sitten on itsekseen tulleita siementaimia. Niin kuin tuollakin. Tämä puistolumikello on mulla ollut sellainen, että se on niin kuin ollut kaikkein sopeutuvaisin monenlaisiin kasvupaikkoihin. Ja se, että se on ollut sillä tavalla hyvä ensimmäinen lumikello. Ja sitten ehkä jotain 2005-2006, niin sitten ostin niin kuin kerrottua sattumalta. Löysin ihan jostain tavallisesta marketista niin kerrottua puistolumikelloa pussillisen. Ja sitten olisiko ollut sitten sama vuosi tai seuraava vuosi, kun sitten siskoni toi mulle Virosta kanssa jostain marketista ostettu puistolumikelloa kerrottua. Ja sitten ne on lähtenyt leviämään. Ne on kylläkin ollut kerrotut puistolumikellot on olleet kyllä hitaampia tuuhistumaan, mutta kuitenkin niin kuin, ja sitten ne on pienempiä. Että sitä ensimmäisenä vuosina ihmettelin, että miten tämä kukka on näin lähellä maata, että onko tässä joku vika, mutta ne on vaan niin pieniä. Matalia. Ehkä jotain 2005 sitä luokkaa, niin sitten ostin Prismasta pussillisen kanssa. Ajattelin, että se on päällä luki kalantusnivalis, mutta se, sitten kun ne kukki, niin sitten tajusinkin, että nämä on erilaisia. Ja sitten rupesin niin kuin miettimään, että mistä näitä nyt sit oikein erottaa. Ja aika paljon tuolla Klorofyllin keskustelufoorumilla sieltä on oppinut ihan hirveästi muilta, jotka tiesi enemmän lumikelloista ja joilla oli niin kuin vähän enemmän jo silloin niin kuin lumikelloja mitä mulla. Ja sitten kun seurasin niitä tähtilumikelloja, eli Kalantus Elvesiitä, niin tajusin, että miten erilaisia niissä voi olla. Että voi olla matalia ja voi olla korkeampia.
Ja voi olla sitten, niissä kukkien merkeissä on eroja. Ja, niin, ja että ne on hirveän paljon monimuotoisempia kuin sitten taas nämä puistolumikellot, jotka on aika samanlaisia kukan merkeiltään. Kyllä niissäkin oikeasti voi olla eroja ja niitä on eri niin kuin lajikkeina sit nimetty, mitkä on vähän erilaisia, mutta pääsääntöisesti ne on aika samantyyppisiä, että koossa voi olla pikkusen jotain eroa, mutta ei hirveän isoja eroja. No, tähtilumikellot on mulla ollut vaativaisempia kuin puistolumikellot. Niiden kanssa on pitänyt vähän miettiä, että mihin niitä laittaa. Että ne ei hyvin kosteessa, ne ei ole tykännyt olla. Ja sitten taas ne on pärjännyt kyllä hyvin kuivassakin, mutta ne ei ole sitten lisääntynyt. No, näitä kahta niin kuin, puistolumikelloa ja tähtilumikelloa saa niin kuin melko helposti syksyisin kaupasta. Jostain mistä taas puutarhakaupasta, mutta ne kannattaa ostaa ihan heti silloin, kun ne tulee elokuun lopussa, syyskuun alussa kauppoihin, koska ne kuivaa ne sipulit hirveän helposti, sit jos ne on siellä lämpimässä kaupassa sisällä. Et lokakuussa ne voi olla jo, että ne ei idä, tai siis lähde kasvamaan kunnolla. Et mahdollisimman aikaisin vaan istuttaa heti maahan silloin. Ja sitten kolmas, mitä kanssa sillä kohtuullisen helposti saa täältä, niin on Turkin lumikello, eli Galanthus voronovii. Tämän Turkin lumikellon erottaa helposti niin kuin näistä kahdesta muusta lehdistään, myöskin lehdistään. Tämän lehdet on tämmöiset helevihreät ja aika semmoiset lättänät. Kukka on melko pieni suhteessa sitten verrattuna, kun ajattelee näitä kahta muuta. Tämä voronovi on mulla ollut vähän sen vaatelias kanssa. Että se nähtävästi ei ole talven kestävyydeltään ehkä ihan niin hyvä kuin nämä kaksi muuta. Tai jostain syystä vaan se ei ole levinnyt ja on saattanut jopa niin kuolla talvella. Että näistä kolmesta niin se on ehkä mun mielestä, en suosittele sitä niin kuin ainakaan ensimmäiseksi koska se niin kuin sitten tulee äkkiä kyllä sitten pettymys. Että puistolumikellolla on tällainen tyypillisesti semmoiset aika kapehkot, siniharmaat lehdet. Ja sen erottaa niin kuin siitä, että sen kukka varsin nousee, että ne lehdet on niin kuin sieltä, silloin kun kukka lähtee tulemaan, lehdet on niin kuin litteinä vastakkain toisiaan sieltä tyvestä. Ja kukkavarsi tulee niiden litteiden lehtien välistä. Tähtilumikellolla taas, niin ne lehdet on kiertyy toistensa ympärille siellä tyvessä. Varsinkin sen huomaa hyvin silloin, varsinkin kun niin kuin se lähtee kasvamaan, taikka ne nousee. Et sitten vanhemmiten nekin tietysti levähtää vähän sen, mutta silloin, just silloin alkuvaiheessa. Sen lumikellolla ei ihan niin kuin oikeasti on joku parikymmentä. Ja yleisimmät kolme oli niin kuin nyt oikeastaan tässä. Sitten, ja sitten neljäntenä, mitä ei niin kuin kuivina sipuleina marketeista niinkään saa, mutta mikä on muuten yleisin sitten, niin on Krimin lumikello, Galanthus plicatus. Siitä on paljon niin kuin eri lajikkeita nimetty. Ja se on ihan yksi mun suosikkeja. Krimin lumikellossa on myös aika paljon vaihtelua. Sitä on monen kokosta on matalaa ja korkeampaa. Ja kukissa pääsääntöisesti se on kohtuullisen isokukkasellista. Ja kukissa voi olla aika lailla erilaisiakin merkkejä ja terälehtien muoto vaihtelee. Ja se on sillä lailla kauhean kiva. Se on mulla ollut sellainen, että se ei tykkää kauhean kuivasta. Esimerkiksi en pistäisi sitä niin kuin ollenkaan niin kuivaan kuin tähtilumikelloa. Et ei se tykkää talvimärästäkään, mutta sitten ei myöskään niin kuin kuivasta. Et kaikkein parhaiten mulla on viihtynyt sellaisessa muhevassa metsäpuutarhapenkissä. Lumikelloihin liittyy mulla niin paljon kaikkea sellaista ihanaa. Just se, että kun keväällä, niin kuin se, just se, että
vihdoinkin talvi on ohi ja jotain nousee. Ja se ihana semmoinen harmaa vihreä kevään ruoho ja valo. Ja jotenkin se, näihin lumikelloihin niin kuin kulminoituu se kaikki. Ja sitten kun nyt kun sit on oppinut tunteen nämä tavalliset lajit, niin sitten tietenkin tuli sit sellainen olo, että nyt niin kuin, että mitäs muuta on. Ja minkälaisia on nämä lajikkeet sitten. Ja joskus 2011 hankin sitten ensimmäiset lajikenimelliset. Tuli tuolta Briteistä ja sitten niinku sen jälkeen vaan se uteliaisuus vaan on niinku kasvanut ja sitten kun niistä lukee lisää ja hankkinut joitakin kirjoja ja kaikkea tällaista. Ja näihin liittyy niinku niin paljon sellaista hirveän mukavaa. Ja näitä sitten just se seurata, että mikä niinku viihtyisi ja mikä ei. Ja tietysti silloin kun ei viihdy, niin se ei ole niin kivaa, mutta sekin on sellaista oppimista sitten. Ja sitten tietysti siinä vaiheessa, kun niin kun näitä niin kun on jotakin, niin sitten tekee mieli kylvää niitä siemeniä ja jospa sieltä tulee jotain jännää. Et näissä on jotenkin niin, niin paljon kaikkea. No sitten just tosiaan nämä erilaiset, mitä kaikki erilaisia muuta lajikkeita voi olla, niin se on sitten niin ihan toinen aihe sitten, että palataan siihen sitten joskus myöhemmin. Mutta että kiitos kun jaksoit katsoa nyt ja hyvää kevään jatkoa sinne. Moi!